Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan Finanssiala ry:n digieuroa käsittelevää pyöreän pöydän webinaaria. Minä olen Jussi Karhunen ja toimin tämän aamun tilaisuuden juontajana. Digieuro on Euroopan keskuspankin kehittelemä kryptovara, jota kaavaillaan yhdeksi maksuvälineeksi seteleiden rinnalle. Vieressäni oleva Päivi Heikkinen, joka aiheesta tietää hieman enemmän, tirskuu, joten todennäköisesti tein jo tässä merkittävän termin virheen, mutta Päivi varmasti osaa tämän oikaista oikealla tavalla. Digieuron käyttöönottoon liittyy erilaisia näkökulmia. Euroopan keskuspankki pitää hanketta erittäin suosiollisena ja kannatettavana. Liikepankkien puolella on enemmän epäilyksiä siitä, että onko hanke ylipäänsä kuinka tarpeellinen ja mitä ongelmia sillä yritetään ratkaista. Ensimmäisenä digieurosta ja sen tarpeellisuudesta tulee tosiaan kertomaan Suomen Pankin osastopäällikkö Päivi Heikkinen. Ole hyvä. Kiitos paljon, Jussi. Kiitos kutsusta. Tosi mukava päästä tähän Finanssialan webinaariin kertomaan digitaalisen euron selvityshankkeesta ja sen nykytilanteesta. Niin kuin Jussi tuossa kommentoi, niin kieltämättä, jos puhutaan digitaalisesta kryptovaluutasta, niin ehkä tässä on tarvettakin jonkunnäköiselle päivitykselle siitä, että mitä tästä oikein, mistä tässä oikein ollaan menossa ja mitä tällä digitaalisella eurolla tarkoitetaan. Olen tosiaan Suomen Pankissa maksujärjestelmät osaston osastopäällikkönä ja mun osastollani myöskin Fintech-toimistossa osallistutaan tähän Euroopan keskuspankkijärjestelmän selvityshankkeeseen, jossa pohditaan digitaalisen euron tarvetta ja mahdollisia ominaisuuksia. Joka ikinen organisaatio, oli se sitten yritys tai instituutio, niin joutuu aina pohtimaan omaa toimintaansa muuttuvassa toimintaympäristössä, millä tavalla pystyy täyttämään tehtävänsä, kun toimintaympäristö muuttuu. Digitalisaatiohan on mahdollistanut finanssisektorille valtavasti uusia asioita, ja se näkyy myöskin keskuspankin toiminnassa. Meillä on tullut markkinoille näitä kryptoja, joita keskuspankissakin on selvitetty, ja nykyäänhän niitä jonkun verran sitten jo säädelläänkin. Ei keskuspankki voi sulkea silmiään tällaisilta ilmiöiltä, jotka voivat vaikuttaa markkinoiden kehittymiseen. Toinen asia, joka on ollut isosti esillä keskuspankkien analyysissä, on tietysti tämmöinen alustatalouden kehittäminen, ja siellä nyt jo toistaiseksi ainakin jäähylle laitettu Libra-valuutta oli sellainen niin kuin hanke, joka laittoi pohtimaan sitä, että mikäli markkinoille lähtisi oikeasti ilmestymään sen tyyppisiä maksuvälineitä tai maksamisen yksiköitä, jotka eivät olisi sidottuja suvereenin valtion tai talousalueen päätöksentekoon, niin minkälaisia vaikutuksia sillä voisi olla keskuspankin toimintaan. Ja muun muassa tällaisten taustapohdintojen seurauksena keskuspankissa on päädytty miettimään sitä, mikä on keskuspankkirahan merkitys rahataloudessa ja yhteiskunnassa, ja mikäli digitalisaatio kehittyy eteenpäin, pitäisikö keskuspankinkin kehittyä ja ottaa tämä digitalisaatio huomioon ja tuoda tätä digitaalista keskuspankkirahaa nykyistä yleisemmin saataville. Käytän tämän seuraavan noin 10 minuuttia kertoakseni vähän siitä, että mitä tällä digitaalisen euron hankkeella tarkoitetaan, missä vaiheessa se selvitystyö tällä hetkellä on. Korostan kuitenkin nyt jo tässä vaiheessa, että mitään päätöksiä digitaalisen euron liikkeeseen laskusta ei ole tehty, vaan kysymys on nimenomaan selvityshankkeesta, jonka tarkoituksena on pohtia ja hyvinkin perusteellisesti käydä läpi niitä tarpeita ja mahdollisia ominaisuuksia, joita tämmöiseltä digitaaliselta eurolta vaadittaisiin. Jos katsotaan nyt sitten sitä peruskäsitettä, eli keskuspankkirahaa. Tämä on ehkä vähän teoreettistakin, mutta joka tapauksessa meidän kannalta erittäin tärkeää. Keskuspankkirahaa on kahdessa muodossa. Toinen on keskuspankkien tilillä jo digitaalista keskuspankkirahaa. Silloin kun pankeilla on tili keskuspankissa, jolla he täyttävät reservivaatimuksensa, jonka kautta pankkeja voidaan luotottaa päivän sisäisesti esimerkiksi, että maksuliikenne toimii moitteettomasti. Rahapolitiikan operaatiota toteutetaan tuolla keskuspankkitileen välillä. Ja lisäksi maksujärjestelmien katteet siirretään
keskuspankkirahassa, tuolla keskuspankin niin kuin järjestelmissä pankkien keskuspankkitilien välillä. Ja sitä kautta keskuspankkirahalla taataan maksujen lopullisuus. Se on luotettu kolmas osapuoli, joka huolehtii siitä, että nämä transaktiot toteutuu ja pankkijärjestelmä pysyy likvidinä. Tämä keskuspankkirahahan on ollut digitaalista jo vuosikymmenet. Toinen keskuspankkirahan muoto on setelistö. Yksi keskuspankin vanhimpia tehtäviä on laskea liikkeeseen seteleitä. Ja se on suurelle yleisölle käytettävissä oleva paitsi maksutapa, myös varallisuuden säilyttämisen muoto. Eli setelit ovat velkapapereita, haltijapapereita, joista keskuspankki vastaa. Toisin kuin esimerkiksi maksukortti, joka on tapa käyttää tilillä olevia varoja. Seteli on sekä maksuväline että varallisuuden säilyttämisen muoto. Setelistö on ollut merkittävä maksamisen tapa ja on vieläkin globaalisti katsottuna erittäin merkittävä maksamisen tapa kaikkialla. Suomi muiden Pohjoismaiden myötä Hollannin ohessa on ehkä niitä maita, jotka ovat maailmanlaajuisesti jonkinlaisia anomalioita, eli meillä setelirahan käyttö maksamisessa on supistunut vuosikymmenten saatossa, sähköiset maksutavat ovat yleistyneet ja sitä kautta meillä esimerkiksi setelistön merkitys keskuspankkirahana yleisön käytössä on supistunut. Sama tendenssi on kuitenkin näköpiirissä myöskin muualla Euroopassa ja siitä syystä pohditaan, mikä sen setelistön merkitys suuren yleisön keskuspankin mahdollisuuden, toimintamahdollisuuksien turvaamisessa oikein on. Ja aika looginen johtopäätös on sitten, että jos kerran setelistöä keskuspankkirahan muotona ei kierrä yleisön joukossa enää samalla tavalla kuin aikaisemmin, niin pitäisikö meidän luoda sille sitten digitaalinen vaihtoehto, joka mahdollistaisi, että edelleenkin myöskin suurella yleisöllä olisi mahdollisuus maksaa keskuspankin liikkeeseen laskemalla rahalla. Ja näistä pohdinnoista syntyi selvityshanke digitaalisesta eurosta. Eli kysymys on käteisen täydentäjästä silloin, kun setelistön osuus käytöstä, kierrosta supistuu, ei mistään setelistön korvaajasta. No jos ajatellaan sitä, että digitaalista euroa katsotaan sitten tämmöisenä niin kuin setelistön täydentäjänä, suuren yleisön mahdollisuutena käyttää keskuspankkirahaa, niin minkälaisia ominaisuuksia siltä edellytetään? No ehkä mä käyn kuitenkin läpi tässä vaiheessa kuitenkin tämän projektin tämänhetkisen vaiheen, ennen kuin mä menen sitten syvemmin tuohon niin kuin digitaalisen euron olemukseen ja niihin vaatimuksiin, joita sille ollaan tässä selvityshankkeessa esitetty. Niin kuin sanoin, niin kysymyksessä on vasta selvityshanke. Ensimmäinen kahden vuoden tutkimusvaihe päättyy nyt marraskuussa ja sen löydösten perusteella EKP-neuvosto päätti, että jatketaan edelleenkin selvittelyä ja siirrytään tämmöiseen EKP:n projektikäytännön mukaisesti, kutsutaan valmisteluvaiheeksi sen ensimmäiseen osaan, joka myöskin kestää 2 vuotta ja sen aikana selvitetään sitten eteenpäin, että mitä edellytyksiä tämmöisen digitaalisen euroliikkeeseen laskulle voisi olla ja miten keskuspankki voi varautua tilanteeseen, jossa ehkä tämmöinen digitaalisen euron tarve, liikkeeseen laskun tarve sitten todellisuudessa syntyy. Ollaan kuitenkin siis pitkän selvitysprosessin keskellä ja tästä hetkestä parhassakin tapauksessa kuluu vielä vuosia ennen kuin ollaan siinä vaiheessa, että digitaalista euroa voitaisiin laskea liikkeeseen. Ja tämä alustus toimii myöskin kaveattina sille, että monet asiat, joita tällä hetkellä digitaalisesta eurosta on linjattu, ne ei ole kiveen hakattuja, vaan ne saattavat vielä muuttua tässä selvitysprojektin aikana. Mutta mitä sillä digitaalisella eurolla siis tavoitellaan? Jos katsotaan tuossa kalvossa olevaa 2 pääteemaa, rahajärjestelmän ankkurin toimiminen ja Euroopan strateginen
itsenäisyys. Rahajärjestelmän ankkuri, keskuspankin liikkeeseen laskema valuutta, liittyy keskuspankin ydintehtävään eli hintavakauden ylläpitämiseen. Silloin kun keskuspankki lupaa lunastaa liikkeellä olevan rahan samaan arvoon kuin mitä sen setelistön arvo on, niin rahajärjestelmän sisältämän rahan arvo säilyy vakaana. Ja keskuspankki voi vaikuttaa siihen sitten omalla rahapolitiikallaan. Nyt jos tämä keskuspankkiraha eli setelistö puuttuu sieltä, niin mitkä ne keskuspankin mahdollisuudet turvata tämä rahajärjestelmän olemassaolo ja sitoutuminen tähän hintavakauteen ja omiin toimiinsa on, niin se on suuri kysymysmerkki. Ja tällä hetkellä ainakin nähdään, että rahajärjestelmän ankkurina, maksujärjestelmän perustana keskuspankkiraha on välttämätöntä. Keskuspankkiraha on se viimekätinen likviditeetin muoto, jolla taataan paitsi keskuspankin oma, niin myöskin pankkijärjestelmän likviditeetti. Toinen kysymys on sitten Euroopan strateginen riippumattomuus, nimenomaan kun me puhutaan maksamisesta ja valuutasta. Mainitsin tuossa jo 2020-luvun alkupuolella esiin nousi sitten big techien pohdinnat omista valuutoistaan, mutta huomioon täytyy myös ottaa se, että maksaminen on toimiala, jossa on valtavan suuret verkostovaikutukset. Eli kun jokin maksujärjestelmä lähtee kasvamaan, se kasvaa sitä mukaan tehokkaammin ja nopeammin kuin mitä enemmän siihen tulee jäseniä mukaan. Sehän on maksamisen perusominaisuus, eli saman verkoston yhteydessä pitää olla sekä maksajat että maksun saajat. Ja silloin jos tämä maksamisen vahva verkostovaikutus on sellaisessa järjestelmässä, johon ei ole esimerkiksi poliittista tai lainsäädännöllistä päätösvaltaa, joku muu päättää sen pelisäännöt, toimintatavat, niin voi syntyä tilanteita, jossa ne kyseiset maksutavat eivät toimi parhaalla mahdollisella tavalla meidän talouden puolesta. Meillä on tällä hetkellä se tilanne, että erityisesti kauppapaikoilla maksamisessa meidän maksukorttimaksamisemme on keskittynyt kahdelle globaalille yritykselle, jotka toimivat ikään kuin alustojen tapaan, lisensoivat omaa tuotettaan, niin toimivat erittäin tehokkaasti ja turvallisesti. Siinä ei ole niin kuin kahta kysymystäkään, mutta kuitenkin kaikitenkin ne on globaaleja yrityksiä, joiden päätöksenteko tapahtuu pörssiyhtiöiden päätöksenteon mukaisesti muualla kuin Euroopassa. Ja nyt erityisesti sitten, kun varautumisesta puhutaan, niin viime vuosina on noussut aika voimakkaasti esiin se, että onko hyvä, että meillä on vain yksi maksamisen verkosto käytössämme, vai pitäisikö niitä olla rinnakkaisia tuomaan lisää resilienssiä ja mahdollisuuksia vaihtoehtoja tuon maksamisen markkinaan. Nämä vaihtoehdot tuo paitsi sitä resilienssiä, toimintavarmuutta siten, että mikäli jommassa kummassa järjestelmässä on ongelmia, niin toinen järjestelmä voi skaalautua siihen, tuottaa niitä palveluita. Mutta kilpailu on myöskin sellainen asia, joka yleensä tuottaa loppuasiakkaiden kannalta tehokkaampia, edullisempia palveluita. Kilpailu tälläkin puolella todennäköisesti olisi tervetullutta. Jos ajatellaan, että toinen vaihtoehto kilpailulle on usein sääntely, niin kyllä me tunnustamme sen, että sääntely ei yleensä kehitä markkinaa tehokkaampaan suuntaan. Se on se toiseksi paras vaihtoehto. Kilpailu olisi aina ensisijainen. Jos pystytään reilusti kilpailulliset markkinat luomaan, niin yleensä loppuasiakkaat siitä hyötyvät kyllä enemmän. Nämä kaksi perustetta siis tämän digitaalisen euron selvityshankkeen takana, mitä digitaalisella eurolla voitaisiin tavoitella. Tuossa aikaisemmassa kalvossa näytin sen aikajanan, jossa oli tämä ensimmäisen selvityshankkeen pari vuoden jakso, ja nyt lähdetään sitten syventämään.
niin tämän ensimmäisen selvitysvaiheen aikana syntyi tiettyjä suuntaviivoja, jotka ohjaavat nyt sitten digitaalisen euron jatkovalmistelua. Ensinnäkin se, että jos me kerran puhumme, ylipäänsä tämän digitaalisen euron taustalla on ajatus siitä, että keskuspankkirahalla on merkitystä, niin silloin tietysti digitaalisen euron täytyy olla keskuspankkirahaa ihan samalla tavalla kuin setelit on keskuspankkirahaa. Ja silloin, jos se on keskuspankkirahaa, sen täytyy olla keskuspankin taseessa. Samalla tavalla kuin seteleille, niin digitaaliselle eurolle ei ole tämän selvityshankkeen tämänhetkisen linjauksen mukaan niin tarvetta eikä perusteita maksaa korkoa. Eihän seteleillekään makseta korkoa. Keskuspankki ei myöskään jakele seteleitä. Meillä ei ole konttoreita, joista kansalaiset voisivat käydä nostamassa käteistä, vaan tämä jakelu tapahtuu pankkien kautta, maksulaitosten kautta. Ja sama logiikka on se, jota on kaavailtu myöskin periaatteeksi digitaaliselle eurolle. Kuitenkin jos ajatellaan, että haluttaisiin, niin kun, jos haluaa nostaa varat tililtään, haluaa niin kun, säilyttää varallisuuttaan seteleiden muodossa, siitä koituu aina niin kun, haltijalle tiettyjä kustannuksia. Eli pitää ensinnäkin käydä hakemassa ne setelit sieltä automaattista tai pankkikonttorista, varsinkin jos on isommista summista kysymys. Ja sitten täytyy huolehtia siitä, että ne rahat on säilyttynä, talletettuna turvalliseen paikkaan, ettei niille tapahdu mitään. No, digitaalisessa muodossa olevalle käteiselle tai digitaaliselle eurolle, tämmöisiä kustannuksia ei synny. Verkon yli maksut siirtyy todella nopeasti ja tietoturvasta, jos huolehtii, niin mahdollisesti pystyy säilyttämään sitten nämä digitaaliset varansa huomattavasti niin kuin helpommin turvassa kuin mitä sen setelistön. Ja tämä voisi aiheuttaa vakausongelmia. Ja tästä syystä ainakin tässä vaiheessa digitaalisen euron valmistelua on lähdetty siitä, että digitaalista euroa ei kuitenkaan tulisi voida käyttää varallisuuden säilyttämiseen. Eli se tarkoittaa sitä, että digitaalisen euron siinä määrässä, mitä digitaalista euroa voi pitää hallussa, niin sillä olisi saldoraja. Jos ajatellaan, että se on nyt sitten keskuspankin tarjoama setelistö, niin tämmöinen digitaalinen setelistö, niin se vaatii silloin väistämättä oman järjestelmän, jonka kautta tätä digitaalista euroa voidaan siirtää maksajan maksunsaajan välillä. Se ei voi olla osa korttijärjestelmää, se ei voi olla osa tilisiirtojärjestelmää, vaan se täytyy pystyä siirtämään maksajalta maksunsaajalle sen digitaalisen euron toimintamallin ja sääntöjen mukaisesti. Käteisessähän siirtyy kädestä käteen. Digitaalisessa maailmassa meillä pitää olla jonkinnäköinen verkosto, jonka kautta tämä tapahtuu. Ensisijaisena käyttökohteena on kaavailtu henkilöiden välisiä maksuja, verkkokaupan maksuja ja julkisen hallinnon kanssa asiointia, jossa digitaalista euroa voitaisiin lähteä testaamaan. Samanaikaisesti näiden suuntaviivojen kehittämisen ja jatkotyön kanssa meillä on käynnissä Euroopan unionissa myöskin sääntelyhanke, jossa laillisen maksuvälineen käsitettä täsmennetään. Ja siinä samassa yhteydessä komission valmistelussa myöskin sitten otetaan huomioon, että mitä digitaalisen euron tulomarkkinoille voisi tarkoittaa sääntelyn näkökulmasta. Tässä sääntelykeskustelussa on noussut esiin myöskin sellaisia tarpeita tai tavoitteita, jotka ei ole ehkä suoraan keskuspankin selvitysprojektista, mutta jotka totta kai vaikuttavat sitten tähän keskuspankin selvityshankkeeseen. Esimerkiksi kysymys siitä, että pitääkö digitaalista euroa voida käyttää sekä online, eli verkon yli reaaliaikaisesti, sekä offlineissa, eli tilanteessa, jossa verkkoa ei ole käytettävissä. Jos ajatellaan sitten sitä taloudellista insentiivipuolta, kukaanhan ei halua maksaa maksamisesta, mutta maksupalveluiden rakentaminen ja ylläpitäminen maksavat kuitenkin, niin tällä hetkellä digitaalisen euron selvityshankkeessa on päädytty tiettyihin suuntaviivoihin myöskin tämän insentiivirakenteen osalta. Ensimmäinen on se, että digitaalinen euro olisi käyttäjälleen ilmaista käyttää. Jälleen analogia
keskuspankin liikkeeseen laskemaan setelistöön. Jos maksat 50, niin se on 50 arvoinen. Toisaalta järjestelmässä tulee olla kannustimia sekä maksujen vastaanottajille, lähinnä nyt kaupalle, maksujen välittäjille, mutta myöskin sitten digieurojakelussa mukana oleville pankeille, maksulaitoksille. Miten ne rakentuu, on edelleenkin suunnittelupöydällä, mutta on tunnistettu se, että jonkunnäköinen insentiivirakenne tässä tarvitaan. Sen täytyy kuitenkin olla sellainen, että se on kilpailukykyinen nykyisiin maksutapoihin verrattuna. Ja ihan samalla tavalla niin kuin setelistössä, niin keskuspankki huolehtii omista kustannuksistaan, eli digitaalisen euron järjestelmän luomisesta ja ylläpitämisestä. Nämä on nyt niitä suuntaviivoja, joissa tällä hetkellä mennään. Teknisiä ratkaisuja ei ole lyöty lukkoon, eli Jussi, kyseessä ei ole mikään kryptovaluutta, mitä olemme selvittämässä tai tutkimassa, vaan kysymyksessä on aidosti keskuspankin itse asiassa hyvinkin eksistentiaalinen kysymys siitä, että miten keskuspankki muuttuvassa toimintaympäristössä parhaiten voi toteuttaa tehtävänsä, joka liittyy hintavakauteen, maksu- ja selvitysjärjestelmien luotettavaan toimintaan ja tehokkuuteen, rahoitusvakauteen ja setelistöliikkeeseen laskuun. Tässä mun alustukseni tältä aamulta. Kiitos oikein paljon, kun jaksoitte kuunnella. Kiitoksia Päivi. Nyt tuli oikeaa tietoa. Myönnettäköön, että maksamisen maailma, jos jokin on täynnä jonkin sorttista munkkilatinaa. Ja kyllä täytyy sanoa, että minulla ainakin on moneen kertaan, kun mä meillä asiantuntijoita kuunnellut, niin mennyt erinäiset termit sekaisin, koska puhutaan maksuvälineistä, koska puhutaan kryptovarasta, koska kyse on kryptovaluutasta, mikä ero näillä kaikilla on ja miten nämä kaikki oikeastaan suhteutuvat toisiinsa. Ja onko kyseessä itse asiassa, niin ja puhumattakaan vielä sitten näistä itse välineistä, joilla maksuja tehdään, kortit ja esimerkiksi tokenisaatio, joka on ehkä inhokkini tämän hetken termeistä näihin maksuvälineisiin liittyen. Mutta Päivi Heikkisen erinomaisen perusteluesityksen jälkeen siitä, miksi tarvitsemme digieuron, menemme eteenpäin. Kuten totesin tuossa alkujuonnossa, liikepankeilla on myös hieman toisenlaista näkökulmaa siitä, että tarvitsemmeko todella digieuron käyttöön. Ja hieman vastakkaista näkökulmaa meille tulee avaamaan Finanssiala ry:n johtava asiantuntija Peter Jansson. Peter ei ole tällä hetkellä täällä studiossa, vaan pitää oman esityksensä etänä. Peter, oletko siellä linjoilla? Kyllä, kyllä. Täällä ollaan. Huomenta myös minun puolesta. Joo, eli toimin siis johtavana asiantuntijana Finanssiala ry:ssä. Ja enimmäkseen mun pöydällä on itse asiassa näitä maksuliikepuolen asioita, kuten digieuroa ja sähköistä tunnistamista. Mutta tämän päivän aiheena on sitten digitaalinen euro. Tarvitaanko sitä digitaalista euroa, jos vaihtaisit slaidia. Kiitos. Joo, itse asiassa yli 3 vuotta sitten jo EKP tuotti raporttiinsa tästä digitaalisesta eurosta ja tietysti siinä listattiinkin erittäin monta motiivia siihen, että miksi tarvitaan digitaalinen euro. Tästähän on siis jo itse asiassa jo yli 3 vuotta, mutta kuitenkin me ollaan sellaisessa tilanteessa, että meillä on todella paljon avoimia kysymyksiä. Mikä se on, miksi sitä tarvitaan, onko jokin asia rikki, mitä pitäisi korjata. Nämä on tietysti tällaisia asioita, ei minulla ole vastausta vieläkään tähän näin, että kai se tässä matkan varrella selviää. Mutta oikeastaan siitähän ei ole kovin monta vuotta siitä, kun jopa EKP:n johtokunnassa todettiin, että ei tällaisille digitaaliselle keskuspankkirahalle ole mitään tarvetta, mutta se, mikä mun mielestä sen asian muutti, oli Facebookin ilmoitus siitä, että ne lähtee tutkimaan stablecoin-ratkaisua, joka siis oli niin kuin Päivikin tuossa totesi, niin nimeltään Libra, sittemmin Diem, mutta sehän jo kuopattiin tuossa jokin aika sitten, että nyt kun tietysti seuraa tätä julkista keskustelua, niin tässähän näyttäisi olevan nämä amerikkalaiset korttiyhtiöt, näyttäisivät olevan nyt ne pahat pojat tässä yhteydessä. Mutta mennäänkö seuraavaan slaidiin?
Päivikin kertoi tuosta näistä motiiveista ja tavoitteista. Mä oon listannut muutaman muun, joka myös EKP on tuonut esille ja itse asiassa ollut aika hyvinkin julkisessa keskustelussa esillä. Ja Päivihän mainitsi itse asiassa tuon ensimmäisen, että digitaalinen euro tukee keskuspankkirahan asemaa rahajärjestelmän ankkurina ja sitten ylläpitää myös rahoitusvakautta. Se on vähän niin kuin termi ankkuri on jonkinlainen mysteeri vielä minullekin, että mitä sillä aidosti tarkoitetaan, mutta ehkä tuossa nyt paneelissa siihenkin sitten löytyy vastausta. Mutta tietysti jos miettii rahoitusvakautta, niin kyllähän komissiokin on omassa vaikutusarvioraportissaan niin todennut sen, että tässähän suurimpina kärsijöinä digitaalisen euron lanseerauksen yhteydessä ovat sitten kyllä ne pienemmät pankit. Eli ne pankit, jotka yleensä tarvitsevat sitä talletusrahaa, siis asiakkaiden kuluttajien talletusrahaa jälleenrahoitusta varten. Niillä tulee olemaan haastetta saada oman bisnesmallinsa ja bisneskeissinsä toimimaan digitaalisen euron lanseerauksen jälkeen. Syy ei ole se, etteikö sitä rahaa markkinoilta löytyisi, mutta se on yleensä sitten huomattavasti kalliimpaa hankkia kuin asiakkaiden talletusraha. Samanaikaisesti tietysti voidaan miettiä sitä, että kun tietysti tähän digitaalinen eurohan ei ole ainoa asia, mikä tuo paineita pankille ylipäätänsä, erityisesti varmaan pienimmille pankeille, vaan siellähän on kaiken näköistä sääntelyaloitetta, että missä se raja sitten tällä menee. Jotenkin kun seuraa tätä keskustelua, eurooppalaista keskustelua, niin tulee sellainen tunne, että ehkä meillä ei kohta ole tilaa niin sanotusti vähän niin kuin pienimmille luottolaitoksille tai pankeille, että onko poliittisena tahtotilana oikeasti se, että me halutaan tänne Eurooppaan tällaista niin sanottua too big to fail pankkeja, sen koko luokan pankkeja, jotka ovat siis EKP:n valvonnan alaisuudessa. En tiedä, että onko tämä sitten hyvä polku eteenpäin. Kaikilla pankeillahan on oman paikkansa ja oman palveluntarjontansa, ja kyllähän pienillä pankilla on selkeä rooli myös Suomessa. Hyvin nekin täällä kyllä ovat toimineet tähänkin asti. Sitten tietysti ollaan myös todettu se, että digitaalinen euro edistäisi kilpailua, innovointia ja maksamisen tehokkuutta. No, tähän kyllä toteaisin, että kyllähän sitä innovointia tapahtuu nyt jo, ja sitä on tapahtunut jo pidempään aikaan, että se ei ole sinällään mitään uutta. Ja tietysti jos katsoo nyt, että mikä se digitaalisen euron hanke olisi tuomassa, niin ei siellä ole kovin paljon uutta. Jos ajatellaan näitä käyttötapauksia, jotka siis on henkilöltä henkilölle maksaminen, etäkauppa ja kivijalkamaksaminen, niin nämähän ovat kaikki tällaisia käyttötapauksia, jotka siis ovat jo olemassa, ovat jo olleet pitkään aikaan ja toimivat tehokkaasti. Eli tässä mielessä digitaalinen euro ei tuo mitään uutta lisäarvoa markkinalle. Ainoa tällainen toiminnallisuus, mikä ehkä nyt olisi niin kuin uutta, on nimenomaan tuo Päivin mainitsema offline-ominaisuus, eli jos ei löydy internetyhteyttä, niin pystyy kuitenkin maksamaan ostoksiaan tiettyyn rajaan asti. Et se on aidosti se, mikä on uusi asia tässä digitaalisessa eurossa. Huolena tietysti, kun puhutaan, että lisää kilpailua ja että lisää innovointia, niin minun huoli on kyllä enemmänkin nyt se, että digitaalinen euro tulee syömään tätä liikkumavaraa, mitä yksityisillä toimijoilla on tällä hetkellä markkinoilla. Digitaalinen euro ottaa siis liian ison jalansijan. Maksaminenhan on volyymipohjaista liiketoimintaa. Siellä pitää olla isoja volyymiä, että saa niin business case ja liiketoimintamallit toimimaan. Ja vähän niin kuin mä näin uhkatilanteena sen, että
näitä, kun nämä liiketoiminta-ihmiset rupeavat laskemaan näitä maksamisen kehityshankkeiden budjetteja ja business caseja, niin se on todella vaikeaa, tulee jatkossa olemaan löytämään sitä edes break even tasolla. Eli vähän niin kuin vaikeaa kehittää mitään bisnestä sitten sen perusteella. Sitten tietysti on hyvä myös muistaa se, että meillähän on olemassa, siis mikä tulee maksamiseen, tällainen valtava sääntelyvyöry jo ilman tätä digitaalista euroa. Eli meillä on maksupalveludirektiivejä, maksupalveludirektiivi numero 3 on tulossa, ja siihen liittyy tuo PSR, joka siis on Payment Service Regulation, ja meillä on Digital Markets Act ja DMA, mutta ehkä tässä nyt haluaisin nostaa tuon pikamaksuasetuksen. Eli meillähän on velvoite saada tämä pikamaksujärjestelmä pystytettyä piakkoin, ja siis tämä on tilipohjaista pikamaksamista, SEPA-maksamista, ja mä ainakin olen nähnyt, että tässä olisi se pohja Euroopan maksamisen kehitykselle, jonka päälle pitäisi oikeastaan rakentaa ilman, että tuotaisi tätä digitaalista euroa markkinalle. Et paljon liikkuvia osia, ja tähän pitäisi vielä saada mahduttaa tämän digitaalisen euron. Saanko seuraavan kallon? Kiitos. Joo, digitaalinen euro. Puhutaan englanniksi financial inclusionista, eli tämä on tällainen aihe, joka on myös pinnalla, eli digitaalinen euro parantaa taloudellista osallistamista tarjoamalla pankkipalveluiden ulkopuolella oleville pääsyn digitaalisen euron maksepalveluiden piiriin. Tämä ei ehkä ole maksamisen haaste. Tämä on tällainen yhteinen haaste, joka enemmänkin liittyy digitalisaatioon. Siihen, että ei välttämättä löydy sitä osaamista käyttää digitaalisia palveluita. En siis näe, että tämä nyt koskisi nimenomaan pankkipalveluita. No, meillähän on jo olemassa myös sääntelyä tällä puolella, eli tämä PAD on se lyhenne, perusmaksitilisääntely, joka oikeasti nyt takaa sen, että sulla on siis etäalueella oikeus pankkitiliin, kortteihin, verkkopankkitunnuksiin myös itse asiassa Suomen osalta. Eli tämäkin on siinä mielessä hoidettu jo todella hyvin. Tämän lisäksi tietysti on paljonkin koulutuksia ja kansalaisjärjestöt tekee sitä, pankit tekee sitä. Ja tietysti jos katsoo ihan numeroittakin valosta, nämä itse asiassa prosenttiluvut, mitkä tässä ovat, niin ne ovat YK-raportista, eli niilläkin on tällainen digital inclusion-ohjelma. Ja tuossahan se huomaa jo, että Euroopan osalta, nämä on Euroopan lukuja, ei Suomen lukuja, siis Euroopan tasolla, siellähän on saavutettu valtavia tuloksia siis neljässä vuodessa, mitä liittyy tähän osallistamiseen. Eli se on käytännössä niin kuin puolittunut. Jos globaalisti ajattelee, että missä ne prosenttiluvut liikkuu, niin muistaakseni se on noin 24%, että aika pitkällä ollaan. Suomen lukuja mulla ei valitettavasti tässä nyt ole, mutta väittäisin, että se on pitkälti alle toi 3,6%. Eli tämä on mun mielestä, tätä on hoidettu, tätä on yritetty hoitaa, tätä hoitamista jatketaan, ja todella vaikeaa nähdä, että mikä tämä digitaalinen euro nyt oikeasti toisi tähän uutta, vaikka nyt puhutaan siitä, että tuodaan maksukortteja ja mobiilisovelluksia ynnä muuta, niin nyt tältäkin puolelta en vaan ymmärrä, että mikä se uusi asia siinä on. Ehkä se julkinen toimija, mutta ei mennä nyt sitten siihen. Sitten ehkä se, joka nyt vähän niin kuin toimii ajurina, vähän niin kuin kaikessa, mitä nyt ainakin liittyy maksamiseen, on tämä Euroopan strateginen autonomia ja riippumattomuus. Se mun mielestä nyt on erittäin vahva poliittinen tahtotila, ja se näyttäisi nyt olevan se joka ajaa
sitä sääntelyä mun mielestä kovasti tässä eteenpäin. Ja kuten Päivikin totesi, niin maksaminenhan on ollut tässä kyllä jonkinmoisena keskipisteenä. Tietysti kun kun ajattelee tätä geopoliittista tilannetta, missä me ollaan, niin okei, ymmärrettävää. Tässä on tapahtunut todella paljon asioita viimeisten 10 vuoden aikana. Ei ole hirveän pitkä aika siitä, kun puhuttiin globalisaatiosta, ja globalisaatio on sitä parasta, mitä meillä on täällä markkinataloudessa. Asiat ovat muuttuneet. Meillä on Kiinat. USAkin vähän niin kuin puolustaa aika vahvasti omia etujaan, niin okei, tämä on siinä mielessä poliittisesti ehkä ymmärrettävää, mutta kun näitä asioita tehdään, niin lähtökohtana pitäisi kuitenkin olla se, että nämä liiketoimintamallit, kompensaatiomallit, mitä nyt ehdotetaan, niin pitäisi olla kaikille osapuolille kestävällä pohjalla. Peli pitäisi siis olla reilu. Se, mitä nyt ollaan ehdottamassa tämän digitaalisen euron osalta, näyttää kyllä suoraan sanoen aika tuskallista jakelijoiden, eli luottolaitosten ja pankkien osalta. Pankeille, luottolaitokselle on tulossa nimenomaan se jakelu- ja palveluvelvoite. Ja me tiedetään, että tämä tulee olemaan erittäin kallis harjoitus. Me emme oikeastaan tiedetä, että paljonko tämä tulee maksamaan, mutta siis mä oletan, että tässä siis emme välttämättä edes puhuta kymmenistä miljardeista, vaan siis mennään huomattavasti isompiin summiin kuin se. Eli meiltä vaaditaan tällä hetkellä sitä. Meillä annetaan jakeluvelvoite, mutta me emme oikeastaan tiedetä, että paljonko tämä tulee meille maksamaan. Et jonkunlainen kohtuullinen kompensaatio tästä pitäisi tuottaa. Se on ihan perusbisnestä sijoitetulle pääomalle. Pitää saada kohtuullista tuottoa. Ja sitten mennään vaikka siihen viimeiseen slaidiin. Niin digitaalinen euro, niin tilannehan on nyt tällä hetkellä se, että komission lainsäädäntöehdotus on eduskunnan käsittelyssä. Käytiin siellä jo itse asiassa kuulemisessa, ja itse asiassa meidän lausunto päättyy tähän lauseeseen, ja voi vaan todeta, että meidän huoli tässä on kyllä siis erittäin aito. Me näemme todella montaa harmaata, ehkä jopa mustaa pilveä horisontilla. Kiitoksia tästä. Kiitoksia Peter Jansson hyvästä alustuksesta ja vastakkaisesta näkemyksestä tuohon Päivi Heikkisen alustukseen. Nyt vahvojen alustusten jälkeen on väkevien keskustelujen vuoro, ja täällähän on minulla arvovaltainen raati koolla, joista ensimmäisenä osoitan kysymyksen kokoomuksen kansanedustaja Aura Sallalle. Olet nyt kuunnellut tässä kahta eri näkemystä siitä, että miksi tarvitsemme digitaalisen euron, mutta myös, että mihin ihmeeseen tarvitsemme digitaalisen euron. Miltä tämä nyt sinun korvisi lainsäätäjänä kuulostaa? Kiitoksia. Tätä aihetta on tosiaan käsitelty jo pitkään, ja meillä eduskunnassa myös suuri valiokunta tietenkin tämän sitten linjaa Suomen kantaa tähän näin. Semmoinen tausta itselläni, että itsehän tulen siis Metalta, jossa toimin 3 vuotta ja tunnen tämän Diem-projektin erittäin hyvin. En mene siihen sen syvemmälle, mutta antaa tässä vähän taustaa. Olet jo varastamassa minulta seuraavaa kysymystä. Niin jo ihan vähän avaan, että kuulijatkin tietää, että miksi tämä on niin kuin itselle hyvinkin tuttu aihe. Minä lähden tähän aiheeseen itse markkinaperusteisesti. Olen ennen kaikkea erittäin huolissaan EKP:n Euroopan keskuspankin roolista tässä projektissa. Me ymmärrän tämän turvallisuuspolitiikan kannalta, me ymmärrän tämän erittäin hyvin siltä kannalta, että meillä on 2 suurinta maksuvälinettä yhdysvaltalaisia, 3. taitaa olla yhdysvaltalainen Amex, Visa, Mastercard, mitkä on käytännössä hallitsevat täysin maksuliikennettä. Ja jos tilanne tulisi semmoisessa skenaariossa, että tämä maksuliikenne jollain tavalla menisi poikki, niin me oltaisiin totta kai todella vaikeassa tilanteessa. Tämä on aivan selvä, ymmärrän tämän turvallisuuspoliittisesta näkökulmasta. Mutta sitten se, että me lähdetään rakentamaan tätä niin kuin EKP:n toimesta, joka valvoo itse luottolaitoksia, ja nyt on sitten rakentamassa tällaista niin kuin maksujärjestelmää,
sotkee vapaata markkinataloutta, koska hehän eivät toimi samoilla markkinaehdoilla, heillä on aivan toisenlainen asema, niin tämä on semmoinen niinku seikka, mikä tässä pitää isosti kyseenalaistaa. Me ymmärrän tämän esimerkiksi kaupan kannalta sen, että me saataisiin tähän eurooppalaista kilpailua, se on aivan selvää. Näitä projektejahan on ollut, että on yritetty saada eurooppalaista maksukorttia, ja tämä ei ole onnistunut. On selvää, että määräävä markkina-asema tämän tekee näiden amerikkalaisten korttien osalta, mutta silti näkisin, että niin kuin tässä edeltävä erinomainen alustus meille toi esiin, että meillä on niin valtava määrä jo sääntelyä maksuliikenteessä, että näkisin, että sitä kautta pystyisi kuitenkin toimimaan ja eurooppalaisia kortteja saamaan markkinoille ennemmin kuin ne tätä tulisi EKP:n toimesta, mutta niin kuin tässä on hyvin edellä todettu, niin tämä on siis vasta nyt käsittelyssä. Tätä mietitään, mikä se käytännössä tulisi se malli olemaan, ja sen takia me ollaan täällä tänä aamuna myös miettimässä sitä, että miltä se kuulostaa nyt sitten, että minkälaisia niitä malleja voisi olla. Että en missään nimessä tätä torppaa, ja Suomikin on ottanut tähän varovaisen positiivisen kannan kyllä, mutta miten se käytännössä toimii ja miten me saadaan nämä mitä mainitsin tässä näin, niin toimimaan, niin ne on niitä kysymyksiä, mihin meidän pitää pystyä löytämään vastauksia. Jarmo Heilakka, sinä olet maksamisen asiantuntijana Danske Bankissa ja toimit Finanssiala ry:ssä näistä maksuasioista linjaavan maksuliiketoimikunnan puheenjohtajana. Tuossa edellä olevissa esityksissä kävi selkeästi nyt ilmi, että tämä osaltaan tämä tietynlainen huoltovarmuus tai Euroopan itsenäisyys tässä maksuasiassa on yksi keskeinen peruste sille, minkä vuoksi digieuroa kaavaillaan. Onko sinun mielestäsi digieuro se väline, jolla tätä strategista itsenäisyyttä kannattaa lähteä jäljittämään? Strateginen itsenäisyys sinänsä on varmasti tärkeä arvo ja puolustettava asia sinänsä, että nyt sinänsä tauti on, niin kuin tiedetään mikä se on. Nyt on kysymys siitä, että onko tämä oikea työkalu. Mm. Ja sinänsä niin kuin on nähtävissä muita keinoja päästä eteenpäin tästä. Että vaikka me nyt ei regulaatiosta yleisesti hirveästi tykätä, mutta nämä regulaatiohankkeet, jotka nyt on käynnissä, selkeästi vie siihen suuntaan, että tulee niitä komponentteja, joiden päälle voidaan rakentaa sitä uutta. Ja tässä, kun puhutaan maksamisesta, niin tähän kulminoituu oikeastaan sit siihen kivijalassa maksamiseen, joka on se ydinkysymys, joka pitäisi ratkaista. Eli kaupoissa, fyysisissä kaupoissa kun mennään. Kaupoissa maksaa se, mitä kuluttaja käyttää. Tämä käytännössä tämä koko hankehan puhuu koko ajan niin kuluttajan maksamisesta. Tämähän ei ole yrityksellä maksamista, vaan kuluttajan maksamista. Ja tämä on se kysymys, joka pitäisi ratkaista. Ja tietysti tämä nyt tällä keskustelulla puhutaan niin kuin ikään kuin pankkien näkökulmasta, mutta tämähän on kaupalle valtava juttu. Koska kaupan kannalta tästä tullaan nyt siihen tilanteeseen, että digieuro määrittelee jotain malleja, joiden mukaan pitää toimia, mutta aikataulut on 5 vuotta, meille tulee jotain muuta, niin mä ymmärrän sen tuskan, joka se kaupan puolella on. Ja nythän tätä myydään ikään kuin semmoisena ikään kuin ilmaisena. Ja kaikki tietää, että semmoista ilmasta kun ei ole olemassa. Arno Ahosniemi, Finanssiala ry:n toimitusjohtaja. Mikä mielestäsi on realismia nyt digieuron kanssa tässä vaiheessa? No, nyt realismi pitäisi olla se, että keskuspankki EKP käy niin kuin hyvää dialogia toimialan kanssa. Koska tässä on tullut hyviä näitä perusteluita esiin, joista tämä strateginen autonomia on niin kuin ihan selkeä. Ja se, että kaksi isoa amerikkalaista jättiä, jotka hallitsee maksuliikettä, liikennettä, niin on ihan, ja kaupan alla näkee sen ihan niin kuin relevanttina, että saadaan vaihtoehtoja. Tähän asti on ihan ok. Mutta sitten sen jälkeen niin tullaan niihin isoihin kysymyksiin. Ja me ollaan European Banking Federationissa mietitty niitä eurooppalaisten kollegoiden ja isojen eurooppalaisten pankkien kanssa. Ja siellä on useita isoja kysymyksiä, joihin ei ole vielä minkäänlaisia vastauksia. Ja oikeastaan kolme ongelmaa. Eli tämä rahoitusvakaus on yksi asia. Eli Päivi puhui tästä lompakon koosta. Siitä ei ollut vielä minkäänlaista tietoa, että paljon jokaisella eurooppalaisella tai euromaan kansalaisella voi olla sellaista digitaalista valuuttaa siinä lompakossa. Jos se on vaikka 3 000, niin sitten voi aika nopeasti laskea, mitä se 400 miljoonan asukkaan niin kuin rahoissa tarkoittaa. EBF:n arvioiden mukaan niin se on tuommoinen 8% talletuskannasta, mitä eurooppalaisissa liikepankeissa esimerkiksi niin olisi. Ja sitten kun ajatellaan tämmöistä talletuspakotilannetta, jos joku huhu, että pankkijärjestelmä heiluu, niin kaikki vetää sen 3 000 sieltä liikepankin taseesta siihen keskuspankin taseeseen, niin kuin puhuttiin äsken, niin yhtäkkiä pois, niin mitä silloin tehdään?
Tämä keskustelu siitä, että mikä se lompakon koko on, niin se pitäisi olla mahdollisimman pieni, että puhuttaisiin mikäkin sadoista kuin tuhansista euroista. Se on yksi asia. Sitten toinen on tämä kokonaisen eurooppalaisen järjestelmän luominen, mistä Peter hyvin äsken tuossa avasi, niin se on miljardeja hanke ja kestää niin kuin varmasti. Kuka sen maksaa? Asiakkaat tietenkin. Ja sitten kolmantena on sitten tämä pankkien varahankinta, eli kun pankit talletuksilla hakee varoja, joilla sitten rahoitetaan investointeja ja muuta, niin miten se vaikuttaa tähän? Mikä on semmoisen tuotteen, esimerkiksi kun käyttötili kohtelu sitten sen jälkeen näissä asioissa, niin nämä on tämmöisiä isoja kysymyksiä, joita pitäisi pystyä nyt puntaroimaan. Ja mä uskon, että realismi on nyt se, että näitä yhdessä selvitetään toimialan ja keskuspankin kanssa ja sitten ruvetaan katsoa. Ja sitten vielä ehkä sen mä ottaisin esiin, että on EKP:n edustajalta kysynyt sitä asiaa, että onko missään tehty semmoista valuuttaa, niin kuin mikä toimisi. Kiinalaiset on tekemässä jotain, venäläiset on tekemässä jotain, jossain Venezuelassa on ollut joku. Mitä järkeä siinä, että joku järkevä valuutta-alue tyyppi, Britannia tai Jenkit tekisi sen ensin ja sitten katsottaisiin perässä, että miten me mennään siihen ja mitä virheitä on sieltä opittu ja vältettäisiin nämä. Niin tämän tyyppisiä juttuja, niin että sanotaan niitä suuria duubioita on melkein ollut tässä vähän ilmassa. Päivi Heikkinen, otetaan kiinni tuohon rahoitusvakauteen ja siihen se kovasti huolettaa. Eikö teitä viranomaisena huoleta tuo rahoitusvakauden heilumisen nyt tässä tapauksessa, jotka kuitenkin ovat perusteltuja huolia esitetty? Siis rahoitusvakauden ylläpitäminen on yksi keskuspankin perustehtävistä ja kyllä meillä osataan laskea. Meillä on itse asiassa aikamoinen määrä kovia asiantuntijoita tässä projektissa, jotka laskevat näitä asioita. Ja se, että meillä ei ole tänä päivänä valmiina mitään saldorajaa kertoa, että se tulee olemaan tämä, liittyy siihen, että kyseessä on keskeneräinen hanke, selvityshanke. Se, mitä siellä on linjattu, on, että saldoraja selvästi tarvitaan, mihin se asettuu, niin tässä on niin kuin vaikea puolustaa keskeneräistä tuotetta. Ja nyt on ikään kuin jo tämmöisiä eksakteja kommentteja siitä, missä asia menee pieleen, niin mä en pysty oikeastaan tähän sen kummempaan sanomaan muuta kuin, että niin kuin oikeastaan Peterin alustuksenkin viitaten, niin valitettavasti keskuspankit on tässä suhteessa vähän hitaita. Me ollaan jo useampi vuosi selvitetty ja me aiotaan vielä selvittää muutama vuosi. Siellä on oikeasti niin kuin parhaita asiantuntijoita kaikilta keskuspankin toiminnan lohkoilta pohtimassa, että miten tämä pitäisi tehdä. Niin mä ymmärrän, että on ehkä vähän semmoista kärsimätöntä, että no mitä tässä nyt oikein meinaa tulla ja älkää nyt ainakaan tota tehkö. Mutta että kyllä tässä on vaan nyt niin kuin otettava keskuspankki semmoisena kuin se on, ja se haluaa jyllätä tämän asian nyt pohjamutiaan myöten, ja sitten kun se tulee joillain ratkaisulla ulos, niin ne on kyllä sitten niin hyvin perusteltu, että sitten saakin miettiä, että mistä löytää sen duubion. Että kyllä tässä niin kuin vähän näkyy se tavallaan keskuspankkiajattelun ja sitten liiketoiminnan ajattelun niin kuin ero, miten asioita tarkastellaan. Molempia tarvitaan. Molempia tarvitaan ehdottomasti, ja tärkeää on, että me molemmat kuitenkin ymmärrettäisiin toistemme näkökulmia ja voitaisiin keskustella niistä lähtökohdista, että eikä lähdetä puhumaan toistemme ohi. Toi Arno mainitsema dialogin tarve on selvästi tunnistettu, ja meillähän on esimerkiksi toimialan edustajia mukana pohtimassa sitä, että miten se digitaalinen euro sitten maksamisessa voisi toimia. Ja sitä kautta on otettu toimialaa mukaan, ja varmasti enenevässä määrin nyt, kun näitä tiettyjä peruslinjauksia on saatu aikaiseksi. Libra on, en tiedä onko se kuollut ja kuopattu, mutta ainakin se on nyt jossain kaapin perällä odottamassa aikaa parempaa. Ei voi ajatella, että keskuspankkikaan sen enempää kuin pankitkaan varmasti, niin voi ajatella, että ympäröivässä yhteiskunnassa tapahtuu ilmiöitä. Ja sitten sanotaan, että nyt se meni pois, no unohdetaan koko juttu ja meidän ei tarvitse tuohon enää varautua. Kyllähän meidän täytyy koko ajan tarkkailla, että minkälaisia ilmiöitä nousee. Voi olla, että joku ei ole nyt just tällä hetkellä se kaikkein akuutein, mutta emme voida unohtaa sitä, vaan meidän pitää koko ajan miettiä, että mitä jos se ilmenee jossain toisessa muodossa tulevaisuudessa, mitä se voisi mahdollisesti tarkoittaa sitten euron tulevaisuudelle ja suvereenisuudelle. Että kyllä tämä on tosi laaja, monitahoinen selvityshanke. Ja ymmärrän tiettyjä huolia, mutta ehkä niin kuin parempi on, että pyrittäisiin keskustelemaan aina siitä kehitysvaiheesta, missä mennään, ja minkälaisia asioita pitäisi ottaa huomioon, kun jotain asiaa selvitetään.
että on vähän tota, ehkä ennenaikaista ampua viestiviejää, kun ei se ole vielä niin kuin, viestikään ei ole vielä kirjoitettu. Me puhutaan aina ennakoivasti EU-vaikuttamisesta. Minusta on vaan hyvä, että toimilla tuo koko Euroopan joo. tasolla näitä ajatuksia esiin. Ja tästä, nimenomaan siinä vaiheessa, kun nyt suunnitellaan. Että, joo, juuri näin. Ja just tämä, että kyllä mä ymmärrän keskuspankin näkökulmasta myös sen, että kyllähän euro pitää olla niin valuuttana sellainen, että se on uskottava ja toimii, ja toimii myös digitaalisesti. Nämä kaikki perusteet on ihan olemassa. Nyt pitää löytää ne ratkaisut, miten ne sitten hoidetaan. Juuri näin. Mulla olisi ollut kommentti tähän lompakon kokoon tai summarajaan sinänsä, että sehän on vaikea tilanne sinänsä, että jos on kovin pieni, niin käyttötapoja on vähän, jolloin tapahtumia ei tule ja ne on kauhean kalliita. Jos on kauhean iso, sitten tulee rahoitusvaikeuksia. Tämä on aika vaikea balanssi sinänsä. Jos saa kommentoida tähän sääntelyympäristöön, että minkä takia toi Diem esimerkiksi, varmasti en tietenkään voi tässä mennä yksityiskohtiin, mutta on kuopattu on myös se, että sääntelyympäristö on todella epävakaa. Ei, niin kuin markkinatoimijat, yksityistoimijat ei voi tietää, mitä EU tulee sääntelemään. Ja silloin on tosi niin kuin, haastava lähteä lanseeraamaan uusia tuotteita markkinoille. Ja en missään nimessä puhu nyt niin kuin amerikkalaisten isojen yritysten puolesta tässä suomalaisena lainsäätäjänä, vaan suomalaisten pienten yritysten, suurempien yritysten, eurooppalaisten yritysten puolesta. Eihän markkinalle pääse syntymään uusia toimijoita tälläkään alalla, jos sääntelyympäristö on näin epävakaa. Me ei tiedetä, mitä sieltä taas on tulossa. Silloin tänne ei kannata investoida. Ja tuon tähän niin kuin semmoisen mielenkiintoisen pointin, mistä keskustellaan liian vähän. Olen keskustellut myös Mastercardin ja Visan kanssa esimerkiksi. Nehän tekevät tuotteidensa kehitystyön Amerikassa. Nehän keräävät meiltä täältä dataa. Tästähän puhutaan Big Techin kohdalla paljon. Ja liian vähän maksukorttien osalta. Ne keräävät meiltä täältä datan, minkä ne siirtävät Yhdysvaltoihin, missä ne tekevät kaiken kehitystyönsä. Ja totta kai parantavat tuotteitaan, mikä on meille kuluttajille hyvä. Mutta siinä vaiheessa, kun siihen yrittää preikata sitten eurooppalainen toimija, on todella, todella haastavaa. Ja sitten me keskustellaan ainoastaan siitä datan keräämisen ongelmasta, mutta meidän pitää keskustella tästä isommasta ongelmasta, mikä liittyy siihen eurooppalaiseen sääntelyyn ja siihen, että me mahdollistetaan markkinatoimijat tälle. Mutta jos sallit, niin tuon tähän tietenkin yhden tulokulman tästä kaupan puolesta. Et kyllähän meillä on fakta se, että Suomessakin niin kun kauppa maksaa, mitä se on, yli 120 miljoonaa vuodessa tähän näille korteille siitä maksuliikenteestä. Ja sehän perustuu 25-prosenttisesti siis prosentteihin, minkä verran sitä käytetään. Maksatko sinä euron tuotteen, maksatko sinä 1000 euron tuotteen? Ja se on todella huolestuttavaa, koska se transaktiohan maksaa näille korttiyrityksille saman verran, mutta sitten niin kun tästä, ja sitähän kauppa ei saa siirtää meille kuluttajille maksettavaksi, vaan kauppa maksaa sen. Ja onhan tämä ihan järjetön tämä järjestelmä tällä hetkellä. Nämä on niitä asioita minusta, mihin meidän pitäisi kiinnittää tällä hetkellä huomiota eurooppalaisessa lainsäädännössä ja miettiä, että miten markkinasta ja markkinatoiminnasta tulee reilumpi ja sinne pystyy breikkaamaan eurooppalaisia yksityisiä toimijoita. Näetkö, että olisit kaivannut jonkun tällaisen Facebookin Libran kaltaisen, mutta eurooppalaisen vaihtoehdon? Ilman muuta. Ja sitähän ollaan yritetty kehittää. Ranskassahan tätä edelleen jollain välillä viedään eteenpäin, mutta totta kai toivoisin näkeväni eurooppalaisen tuotteen, että meillä olisi maksukortti. Mielellään myös suomalaisena niin kuin maksasin mieluummin eurooppalaiselle kortintekijälle näitä sitten, mitä kauppa tällä hetkellä maksaa, jos näin. Mutta kannustan kyllä kaikkia toimijoita, ketä Euroopassa rohkenee tähän lähteä ja meitä sitten lainsäädäntöjä miettimään, että sinne pystyy breikkaamaan sinne markkinalle. No, Aura Salla tässä syyttää nyt sääntelyympäristön epävakaudesta. Päivi Heikkinen, miten näet tilanteen? Miksi meille ei ole syntynyt yksityisiä vaihtoehtoja amerikkalaisten yhtiöiden rinnalle? No, mä en koe sääntelyä tässä itse asiassa varsinaisena ongelmana. Totta kai, kun itsekin olen ollut tekemisissä erityyppisten fintechien kanssa aikaisempina vuosina ehkä vielä tiiviimmin kuin tällä hetkellä, niin totta kai siellä on paljon asioita, joita pitää selvittää. Mutta sääntely ei kyllä estä markkinoille tuloa. Kyllä sääntelyn estää lähinnä ne valtavat verkostovaikutukset ja se kaupallinen voima, mikä maksujärjestelmissä syntyy sellaisille toimijoille, jotka saavat jalansia ja pystyvät verkostoaan kasvattamaan. Eli kyllä se liiketoimintamalli, joka tulee täältä isoilta korttitoimijoilta, ja joka on kuitenkin sitten, me lähdetään meidän maksamisen kustannusselvityksestäkin, että pankit pystyvät kustannuksensa hyvinkin kattamaan korttimaksamisen puolella ja joltain osin jopa tekemään niin voittoa maksamisella, niin eihän siihen maailmaan niin kuin, tule helposti insentiiviä luoda jotain vaihtoehtoista, joka pitäisi saada kasvamaan kuin kilpailijaksi näille nykyisille maksamisen tavoille.
Ja on täysin ymmärrettävää, että pankit eivät ole kauhean innostuneita, että alkuvaiheen kasvatusvaiheessa ne kustannukset on aina suurimmillaan ennen kuin se lähtee sitten ehkä tuottamaan jotain tai vähentämään kustannuksia toiselta puolelta. Niin kyllä mä näkisin, että tässä on mieluumminkin tämä ihan niin kuin talousteorian mukaan ne verkostovaikutukset, jotka vaikuttaa tähän markkinoiden esteisiin. Me ollaan 20 vuotta odotettu eurooppalaista pikamaksamisen hanketta. Sitä vaan ei ole tahtonut syntyä, eikä tämänhetkisetkään aloitteet edes sääntelyn tuella tahdo viedä sitä eteenpäin. Et kyllä mä näitä verkostovaikutuksia katsoisin ja pohtisin sitten, että millä tavalla me voitaisiin kuitenkin tämmöinen eurooppalainen maksamisen tapa saada aikaiseksi, jos ei yksityinen sektori kykene sitä tuottamaan näistä syistä johtuen, niin ehkä sitten jonkunnäköisessä yhteistyössä, jos me kerran nähdään se tarpeelliseksi. Mm. Jos olit pikakommentin tähän näin, niin no, tästä ollaan ehkä vähän eri mieltä, mutta se, mistä ennemminkin puhuin tässä, oli myös se, että tulevasta mahdollista sääntelystä. Sääntelyympäristö, eli ei puhuta ainoastaan sääntelystä, mikä meillä nyt on, mutta myös siitä, että Eurooppa tahtoo syöttää tällä hetkellä todella paljon sääntelyä ulos, ja sitä ei yritykset tiedä, että mikä se tulee olemaan vielä 5 tai 10 vuoden päästä. Ja tässä meidän pitää kyllä katsoa myös lainsäätäjänä peiliin. Joo, maksamisen osaltahan tässä on aika pitkä linja, on, jos asiaa seuraa, niin siinä ei sellaisia yllätyksiä tule. Et ehkä se tulee nyt sitten, jos puhutaan, no en mä näe oikeastaan kryptopuolellakaan mitään yllätyksiä. Sehän on ollut myöskin hyvin linjakasta, mitä siellä on säädelty. Mutta esimerkiksi digieuro on nyt esimerkki siitä, mikä tulisi julkiselta puolelta markkinalle. Mm. Esimerkki. Joo, jolloin nykyistä niin kuin laillista maksuvälinettä koskevaa sääntelyä niin laajennettaisiin siten, että se voisi koskea myöskin digitaalisessa muodossa olevaa laillista maksuvälinettä, ottaen huomioon sitten tämän digitaalisuuden erityispiirteet. Mutta se, että sit jos sieltä komission puolelta tulee siihen kovasti niin kuin muita toiveita kuin mitä keskuspankki on itse omassa selvityksessään niin kuin hankkinut, niin silloinhan me mennään sinne politiikan puolelle. Mm. Puhutaan hetki kustannuksista. Tuossa Arsalla olit jo huolissasi kaupan maksamista kustannuksista. Tässä oli myös todettu, että liikepankeilla tulisi olemaan tämän digieuron jakelijarooli. Jarmo Heilakka, millaiset insentiivit ylipäänsä tai motiivit Danske Bankilla esimerkiksi olisi rakentaa tällainen infrastruktuuri digieuron jakelu? No se, mitä tällä hetkellä tiedetään, niin kyllä ne aika olemattomat on. Siinä on se kustannus, ainoa, joka tässä tämänhetkisessä mallissa näyttäisi olevan, joka sitä maksaa, niin on kauppa. Koska niin kuin Päivinkin slaidilla oli, kuluttajalle ilmainen, välittäjät saa ehkä jotain ja kauppa saa jotain halvempaa. Mutta niin kuin, kuitenkin loppupeleissä kauppa on se, joka tämän niin kuin maksaa sitten. Tämä on niin kuin, ja sit aika niin kuin vaikeaa arvioida tällä hetkellä, että mikä olisi se meidän intensiivi niin kuin tavallaan tarjota semmoista, koska se nyt tästä puuttuu aika monta palaamiin. Kannattaa nyt mennä sinänsä tässä keskustelussa, mutta se ei ole pelkkä välittäminen, vaan siinä on hyvin paljon integraatiota meidän omiin järjestelmiin. Se tekee aika niin kuin Peter sanoi, että harmaaksi tai jopa mustaksi tämän kuvan. Päivi Heikkinen. Joo, jos ajatellaan niin kuin sitä suunnitelmaa tässä vaiheessa, mikä digitaalisesta eurosta on, mikä oli tuossa mun viimeisellä slaidilla, niin jos sitä vertaa nyt sitten korttimaksamisen kustannusjakoon, niin kysymys on aina, että kaikesta syntyy tietyt kustannukset ja sitten täytyy katsoa, että miten ne jakautuu siinä verkostossa eri tahojen kesken. Niin tällä hetkellä korttimaksamisen ikään kuin sen sääntökirjan, sen skeeman ylläpitäminen, sen maksuinfran ylläpitäminen, johon on suomalaisetkin pankit siirtyneet kotimaisesta infrasta käyttämään näiden korttiyhtiöiden infraa. Sinne sisään rakennettu fraud management, eli niin kuin huijausten jäljitysjärjestelmä, mutta myöskin sitten brändityö, markkinointi, jalkapallon MM-kisojen suuret plakaatit ja muut, niin kaikkihan ne maksetaan sille osana tätä kauppialta perittävää provisiota, ne menee tänne näille kansainvälisille korttiyhtiöille. Ja näillä ne tuottaa nyt sitten näitä paitsi niin kuin reitityspalveluita, niin myöskin näitä brändipalveluita. Nyt siinä tämänhetkisessä EKP:n suunnitelmassa niin näkemys on se, että samalla tavalla niin kuin seteleissä, niin EKP tuottaa sen digitaalisen euron perusinfran. Niin kaikki nämä kustannukset jää silloin sieltä jakeluverkosta pois.
niin kyllä mä nyt suuresti hämmästyisin, jos se itse tuotteen ylläpitäminen ja prosessointi, pyörittäminen ei olisi tässä tapauksessa edullisempaa kuin nykyisten korttien osalta. Ja tämähän on tietysti se syy, miksi kauppa on ollut kiinnostunut tästä hankkeesta. Kauppa on ollut kiinnostunut myöskin pikamaksamisen hankkeesta ylipäänsä, jotta saataisiin vaihtoehtoa. Koska edelleenkin, niin kyllä me keskuspankin uskottaisiin, että kilpailu tuottaa kuitenkin parempaa lopputulosta markkinoille loppuasiakkaiden kannalta kuin sääntely. Tuo on hyvin looginen perustelu ja se voi kaikki allekirjoittaa, ei tarvitaan enää, että se tulee niin edullisemmin. Mutta sitten siinä on kysymys on siitä, että kuka sen maksaa. Maksaako pankit sen vai maksaako kaupat sen? Nythän sehän tässä on. Ja yhtä lailla liikepankit jakelee seteleitä. Ja siitä on setelien jakelemisesta niin viimeiset 20 vuotta on pyritty pääsemään eroon, että tulisi uusi, mitä pitäisi jaella. Niin siitä nyt logiikka, me koitetaan saada sääntely aikaiseksi, niin saataisiin se pysymään kuitenkin. Siitä se logiikka tulee. Mutta tämä on tietysti toimii pankkina ja voi vastaanottaa asiakasvaroja, talletuksia, niin siitä koituu joitain velvoitteita. Kyllä. Muun muassa sitten se maksuliikkeen ja käteisen saatavuuden ylläpitäminen. Miten se sitten tehdään kohtuullisesti sekä loppuasiakkaiden että pankkien näkökulmasta, niin tästä meidän varmaan pitäisi puhua enemmän. Mutta Päivi, tässä mitä kuvasit, niin tämähän on juuri näin. Eihän sitten EKP:n tarvitse markkinoida tätä tuotetta. EKP:hän saa sen markkinoinnin jo nyt tässä näin tälle tuotteelle, mutta jos tänne tulee yksityinen toimija, niin kyllä, sen pitää mainostaa ja rakentaa brändiä. Ja se on selvää, että siihen menee kuluja. Et sen takia tässä tulee se markkinan epätasapaino, kun tulee julkinen toimija markkinoille. Silloin ei voi puhua kyllä vapaasta kilpailusta samassa lauseessa. Nyt valitettavasti nyt on niin, että kello kävelee töikseen, tuppasi isäukkoni aina sanomaan. Ja tämän paneelin yhdeksi otsikoksi oli laitettu se, että mitä kuluttajan tästä kaikesta pitäisi ajatella. Vielä ei ole ihan hirveästi sitä kuluttajan näkökulmaa näkynyt, ollaan oltu täällä institutionaalisella tasolla. Mutta Päivi Heikkinen, miksi kuluttajan kannattaisi nyt ryhtyä digieuron käyttäjäksi? Mitä sanot Mäntsälään? Kuinka digieuroa sitten ryhdytään? Mä rahoittaisin nyt Mäntsälää ja kaikkia muitakin Suomen kuntia. Et ei tarvi nyt tässä vaiheessa vielä olla yhtään huolissaan, eikä tarvi miettiä, että lähteekö käyttämään digieuroa vai ei. EKP tekee selvityshanketta ja pohtii sitä, että jos tilanne kääntyy sellaiseksi, että keskuspankin olisi hyvä tulla digitaalisella eurolla markkinoilla, niin keskuspankin olisi ne valmiudet, eikä lähdetä sitten tekemään tämmöistä 4, 5, 6, 8 vuoden selvitysprojektia. Silloin me ollaan auttamatta myöhässä. Et kyllä me tässä ollaan rakentamassa valmiuksia ja pohtimassa, että mitä tämä tarkoittaa. Ja silloin kun maksupalvelusta puhutaan, niin pankit on aina avainasemassa, koska siellä on ne asiakkaiden rahat. Ja toi niitä palveluita markkinoille kuka tahansa, niin tilipankit on siinä se keskeinen toimija, jonka kanssa täytyy kyetä toimimaan ja tästä kyllä, ei päästä yli eikä yli. Tavallinen raha on pankin taseessa, digitaalinen euro on EKP:n taseessa. Joo. Tässä on vissi ero. Kyllä, sitten jos sitä lähdetään laskemaan liikkeeseen. Sitten semmoinen kommentti vielä, että tavallinen kuluttaja, kuinka tavallinen kuluttaja ymmärtää tätä jargonia, että mikä on kenenkin taseessa, se on kuitenkin euro. Ei sekään tarvitse olla kuluttajan päänsä. Mutta kuluttajalle voi sanoa sen, että Suomen eduskunta ja suomalaiset lainsäädät katsoo tätä vai kaikkien suomalaisten näkökulmasta, että me saadaan mahdollisimman hyvä tuote tästä näin. Ja sitten me voin sanoa sinne Mäntsälä ja Lappeenrantaakin sen, että olennaista on myös se, että sitten tätä digieuroa pystyttäisiin käyttämään myös niin, että kun internet ei toimi, niin se toimisi niin kuin sinulla olisi kyllä kolikko kädessäsi, niin se toimisi samalla tavalla. Ja tässä on se iso pihvi mun mielestä niin kuin tavalliselle kyllä kuluttajille tästä, että miten siitä, se sitten toimisi. Siitä tulee valtava etu, koska nytkin jos pankkien, tai tulee kun katkos näihin maksujärjestelmiin, niin kaupat ei voi ottaa vastaan käteistä, koska kassajärjestelmät ei toimi. Jolloin nyt, sitten kun offline on toimiva digieuro, niin siinä olisi muuten valtava kilpailu digieurolla. Varmaan kassajärjestelmä sekin edellyttää, mutta no, se voi tehdä niin, että ei tarvitse. Nyt minusta vaikuttaa siltä, että tässä ollaan mehevän riidan ja keskustelun päätteeksi päästy suorastaan niin kuin konsensukseen siitä, että kyllä tämä offline-maksaminen täytyy ainakin saada mahdollistettua tässä tuoreessa tuotteessa. Arno Ahosniemi, peräänkuulutit keskustelua ja dialogia tässä asiassa. Nähdäkseni sitä on nyt käyty. Tämä on ainakin hyvällä mallilla tässä vaiheessa. Hyvä, Päivi Heikkinen, totesit niin ikään, että kyllä tässä keskuspankki nyt täytyy suhtaa ottaa keskuspankkina ja antaa aikaa ja tilaa tehdä selvityksiä. Toivottavasti niitä myös tehdään. Kiitoksia teille, hyvät paneelistit, keskustelusta. Tätä olisi kyllä mielellään käynyt vielä toisen mukava. Oli niin kertakaikkisen helmeilevää ja polveilevaa keskustelua.
Mutta niin se on, että aika on meillä loppumassa. Kiitoksia teille, jotka olette seuranneet tätä keskustelua. Olen melkoisen varma, että tämä keskustelu taatusti tulee jatkumaan. Tässä paneelissa ei vielä ollut kaupan edustajia paikan päällä, mutta eiköhän me vielä sellainenkin saada jossain vaiheessa loitsittua. Kiitos kaikille seuraamisesta. Kaikille ilmoittautuneille lähtee tallenne ja tilaisuuden materiaalit, ja ne löytyvät myös jatkossa Finanssiala ry:n julkisilta verkkosivuilta osoitteesta finanssiala.fi sieltä tilaisuuksien alta. Kiitoksia kaikille. Hyvää työpäivää. Kiitos. Kiitos.